kaikenlaisia asioita voi kohdata, kun Suomessa ramppaa edes takaisin tai ainakin johonkin suuntaan. Ja nyt meillä on kyllä aikamoinen karavaan. Kävin tuossa lintutornilla ja sitten sain seurakseni niinkä lintuja, mutta nisäkkäitä. Jihaa, mennäänpä sitten. Nää on nyt seurannut mua vähän aikaa. Katsotaan nyt kuinka pitkälle seuraa. Ei mulla ole leipää eikä mitään nyt tällä kertaa niille, mutta oli vaan lintuja katsomassa ja sitten seuraavaksi todella tuli aika monta lammasta. Tässä me mennään kun köytähän talon porsaa peräkkäin, vaikka yksikään meistä ei ole kyllä porsas.